Vuokramökkien kysyntä on tänä kesänä ollut vilkasta. Suurimpien välittäjien mukaan nyt saatetaan tehdä jopa myyntiennätyksiä. Viikkohintojen haitari on juhannuksesta koulujen alkuun ulottuvan sesongin aikana todella laaja. Joensuun perhe asuu nykyisin Dubaissa ja on saapunut Turun lähelle Sauvoon mökkeilemään viikoksi. Mukaan on kutsuttu ystäväperheitä. He ovat olleet tyytyväisiä vuokravaihtoehtoon. On erinomainen vaihtoehto, että helppoja varsinkin lasten kanssa, ja nyt kun synttäreitä ja muita ollaan viedetty, niin se on helpompi vaihtoehto sitten. Kun ei kasvillisuutta ole ja asut erämaassa, niin jo pelkästään se, että pääsee tänne niin kuin luonnon keskelle ja muuten, että nyt on aivan loistava kesä, niin se on niin kuin upea juttu. Valtakunnallisen markkinajohtajan Lomarenkaan mukaan tänä vuonna saatetaan ylittää viime vuoden myyntiennätys. Lounaissaaristossa toimiva Suomen Saaristovaraus on myös hyvän viime vuoden tahdissa. 8 mökkiä Sauvossa omistava yrittäjä iloitsee erityisesti ulkomailta tulevien vieraiden määrästä sekä ulkosuomalaisten että muiden maiden kansalaisten. No se on kyllä kasvava ryhmä, että me niin kuin ulkomailta tulevat asiakkaat, niin tällä hetkellä noin 25% kesäsesongin myynnistä, että siihen me ollaan ihan tyytyväisiä. Suomen Saaristovarauksen ulkomailta tulevien osuus on Lounais-Suomessa noin 1/5, Lomarenkaan valtakunnallisesti 3. luokkaa. Sesonkiviikko vuokramökissä vaihtelee hinnaltaan erittäin rajusti. Lomarenkaan ja Suomen Saaristovarauksen haitari on noin 300 ja 2000 euron välillä. Mökkiviikko veden äärellä maksaa keskimäärin 1000 euroa. Saaristomeren ja Saimaan suosikkikohteiden hinnoissa ei ole juuri eroja. No meillä nämä kesäsesonkin hinnat on 600 eurosta tuonne 1300. Edustatteko tyypillistä hintatasoa? No laatutaso on nähden ihan tyypillinen hintataso.